matkalle lähtee kääpiösnautseri Matti, ohjana Marjaana Hirviniemi ja Helsingin agility-harrastajat ja valmistautuu luokan päättävä Oiva. Ja äsken Ronja teki puhtaan radan ja teki tällä kertaa kaikkein nopeamman radan. Aika oli 39,58, eli Ronja meni tässä vaiheessa luokan joukkoon. En tiedä, jaksaako ajaa. Mulla on siivet, ne punaiset on siivet, sitten ne aukaisee ne. Eri persoonat.